Jos mä viimeksi näytin siltä, että mulla oli turpaa, niin tällä kertaa mä näytän siltä, että mulla olisi vielä pahempi ärsyyntyminen ja turpaaminen silmässä. Mutta mä lupaan, että loppujen lopuksi ei tule näyttää siltä. Eli mä halusin tehdä semmosen syksyvipaisen, puna-oranssikultaisen meikin, mitä jotkut ihmiset voi vaikka Halloweenina käyttää, jos ne ei halua tehdä mitään semmoista über maskeeraus, meikkaus, systeemiä, niin sen takia minä tein tämän eilen ja nyt sitten mä teen siitä tutoriaalin. Luohen pohjustan aika usein tällä NYXin eyeshadow baseillä ja pahoittelen sotkuja. Mutta siis pohjustusaine pitää sun meikin paikallaan pidempään ja myöskin se auttaa noissa värien näkyvyydessä. Ja mä pistän tätä nyt tällä kertaa aika reilusti. Yleensä mä en tarvitse tätä näin paljon, mutta jostain syystä kun mä teen näitä värikkäitä juttuja, niin silloin mä laitan tätä yleensä aika reilusti, koska ja no, mulla on tätä aika paljon jäljellä. Joten mä yritän kuluttaakin sitä vähän enemmän. Ja sitten me käytetään jälleen kerran, koska mä olen löytänyt tämän paletin uudestaan. Niin, apua, sieltä tippuu näitä nappeja. PH Cosmeticsin 120 color palette ja 5. versio. 5th edition. Joo, me käytetään tästä nyt tällä kertaa vain tätä päällimmäistä palettia. Ja just näin täällä on pari nappia irti, joka on aivan järkyttävän raivostuttava. Eli me käytetään tästä ekasta paletista tasan tuota oranssia, joka näyttää, kun sitä pistää, niin ihan punaiselta. Sitten mä käytän näitä kahta punaista, eli siis toi toinen on tommonen kirkkaamman punainen ja toinen on viilinpunainen. Ja sitten mä käytän täältä tätä vaaleita ruskeita ja vaaleita ruskeita. Mä vähän sekoittelen niitä, mutta siis vaaleanruskea on se pääidea tässä hommassa. Niin niitä nyt ensimmäisenä. Ja joo, aloitetaan sillä oranssilla. Eli siis mä käytän tämmöstä sivellintä. Eli sitä pistetään ihan vaan tuohon keskelle. Ja mä aina sitten lisäilen niitä, kun ne peittyy liikaa. Mutta ensimmäisenä me pakataan tätä tähän keskelle. Ja siis tää on hieman helmiäinen tämä luomiväri, koska tää kultaa hieman valossa. Sitten mä otan pienemmän siveltimen ja otan sitä vaaleamman punasta. Ja sitä pistetään tänne sisänurkkaan. Häivytetään tuohon oranssiin. Sitten ihan tuohon sisänurkkaan. Taas kuljetaan täällä luomivaossa, ei sen korkeammalla, koska häivyttämällä sitten nostetaan enemmän noita luomivärejä tolle. Ja sitten tähän ulkonurkkaan myöskin pistetään tuota samaa punaista. Ja sit mä oon tehnyt myös silleen, että mä yhdistän täällä ylhäällä hieman luomivaossa niin noin punaiset keskenään. Noin. Ja sit sen jälkeen mä otan ihan häivytyssiveltimen ja täältä yläpuolelta käyn kevyesti lävitse ja häivytän. Ja sit kun mä oon sen tehnyt, niin sitten mä otan hieman niitä vaaleanruskeita, mitkä ei tarvi olla sun ihon väriäs hirveästi tummempia. Niin tällä häivytyssiveltimellä pistän tänne ylös. Sitten tähän samaan siveltimeen sitä punaista, tummemman punaista. Oliks kivaa? Aina. Aina.
Mitä se nyt tapahtuu? Mä en tiedä, mä oon koskenut. Ja sitten, koska tää pieni häivyttely on vähän mennyt pigmenttiä punaisista ja oransseista, niin niitä saa lisätä. Plus mä pistän jos mä löydän siveltimen, tumman punaista, niin ehkä vähän enemmän tänne ulkonurkkaan. Tai enemmänkin viinin punaista ehkä. Noin. Ja sitten vähän korjaillaan sävyjä. Ja sitten se ainoa asia, mitä mä en tästä paletista saa, on toi kultasen sävy. Eli siis sen mä joudun ottaan tästä mun Urban Decay Naked paletista. Eli tää on tosi iso glitteristä tämä Half Baked, mutta niinku mikä tahansa kultainen, tosi vahva glitterinen asia käy tähän. Ja sit mä otan sitä ihan tähän päätyyn, tiettikö, niinku tohon ihan kärkeen. Ja sit mä käytänkin tätä näin. Ja ihan tuon oranssin keskelle. Tämmönen suora. Sitten mä ehkä hieman levitään sitä. Ja yksinkertaisuudessaan meidän silmämeikki oli siinä. Et sitten sen jälkeen mä käytän Body Shopin liquid eyelineria. Mutta te voitte rajata millä ikinä rajaattekaan. Mutta mä käytän yleensä nestemäistä ja mä teen tämmösen siiven. Taivutetaan ripset ja laitetaan ripsiväri ja sitten mä pistän vielä tekoripset, koska mä satun tykkäämään tekoripsistä hyvin paljon. Ei sillä, että mä niitä tarvittisin välttämättä, mutta niiden laitossa ei mulla ainakaan kestä kauaa, koska mä oon harjoitellut sitä aika paljon. Ja mun ripset on tämän näköiset. Mä en tiedä kuinka monetta kertaa mä näitä käytän, mutta siis täällä on pohjalla tämmöset vähän harvemmat ripset ja sit mä oon ottanut joku tämmöset tuuhemmat ripset ja leikannut ne puoliksi ja laittanut tähän näin. Niin tuo ulkonurkassa on sit vähän enemmän. Hui! Ja sitten annetaan kuivua. Ja mä voisin nyt tässä vaikka samalla selittää, koska mä en tuu näyttää tätä tässä videossa, koska mä oon niin monessa videossa jo näyttänyt mun rutiinin. Mutta mä käytän MAC:in Mineralize meikkivoidetta sävyssä NC15 ja myös silmien alle pistän MAC:in peiteainetta sävyssä NC15 puuterina. Mulla toimii Rimmelin Stay Matte numerolla 001 Transparent ja sitten poskipuna ja bronzerina on Hoola Benefitiltä. Tämä on semmoinen bronzeri. Ja sitten Wet n Wildin Pearlescent Pink poskipuna, kultatuote MAC:iltä Mineralize Skin Finish sävyssä Lightscapade. Mä oon pohjustanut tän lipboxista saaneella, siis ihoni nyt jo, tällä Clarinsin Beauty Flash Balm, eli siis tää on joku tehoseerumi, kauneusseerumi systeemi, niin pistin sitä ihoni. Ja se on nyt jo imeytynyt. Joten jee, tehdään pohja ja nähdään kohta. Tadaa, pohja ready. Eli siis nyt sitten tästä silmämeikistä puuttuu se, että mä laitan tänne alle samaa kultaa, mitä tuolla on tuo keskiluomella. Eli ei se vaikeampaa. Mutta käytän tästä Naked paletista edelleen sitä kultasta ja sitten mä otan tämän mun ainoan kulmasiveltimen. Ja käyn tämän alapuolen. Läpi. Ja sitä nyt ei hirveän paljon näy. Mutta mä tykkään siitä niin kuin yksityiskohtana. Joo.
Ja se mitä mä tein huulille on se, että mä käytän tätä Prep and Primea Mäkiltä, mutta tätä ei tarvitse tehdä, jos ei koe tarvitsevansa, mutta mun huulet on sen verran ärsyttävät, että mä harjoittelen käyttämään tätä. Se mitä tää tekee on, se pohjustaa huulet, pysyy kaikki pidempään, se kosteuttaa ja tarottaa. Ja sit se raihausväri, mitä mä käytän, on tän, mitä mä ostin Espanjasta, mutta ilmeisesti tätä myydään esimerkiksi Seppälässä, missä myydään Wet n Wildiakin. Mutta mä kävin tuossa meidän lähiseppälässä ja siellä oli kyllä kaikkea muuta paitsi näitä rajauskyliä. Joten tunno. Flor Maron merkki ja tän sävy on 201. Ja tää on tämmönen nude roosa. Ja sitten mä käytän siihen tota Mäkin huulipunaa, mutta ensin rajataan huulet. Ja sit siihen päälle tätä. Eli tää on Pure Zen ja Cream Sheen lopputulos tulee tästä. Eli tää on vähän läpikuultavaa ja ei niin hyperpigmenttistä. Mutta kaikki semmoset kevyet pinkit huulikiillot käy ihan hyvin, tai huulipunat, mitä ikinä teillä onkaan, niin käy tähän, koska mä oletan, että suurin osa ei halua tehdä semmoista tosi räikeät huulet ja silmät, joten panostetaan nyt pelkkiin silmiin. Eli siis tässä olisi tämmönen super nopea tutoriaali ja vähän väriä kerrankin mun tutoriaalista, ettei ole niin neutraaleja. Mut jes, toivottavasti nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!